tää muuttuu ihan täällä. No, miltä se nyt tuntuu? Olo on kuin lottovoittaja. Ai mitä sinä sanot tuosta hengittämisestä äsken? Niin, että tuntuu, että niinku pystyy taas niinku hengittämään, että en nyt aha tänään. Nyt lähtee iso puu. Tulee jopa semmoista avaruutta. Joo. Tuo se on kuin tuo. Niin, siis tämä. Kyllä. Ottaa, se voi olla, en tiedä.